No, laadukas joukkue, huippupelaaja ja Eurooppa-tasolla, jopa maailmantasolla. Kyllä he pystyvät tuommoisista paikoista välillä tekemään maaleja. En mä usko, että meillä meni niin hirveästi pieleen, vaan enemmän vastustaja oli vaan huippulaadukas siinä kohtaa. No ei mitään, meillä oli vähän reilu minuutti aikaa, niin pelataan vaan oman rytmin mukaan. Katsotaan, jos vastustaja ottaa vielä maalivahtia pois ja jos ottaa, niin sitten tiedetään mitä tehdään. Et ei siinä mitään, koitetaan. I think it was very important. We had a couple of games where we are pretty satisfied with the way we play, but we couldn't finish, we couldn't score enough goals. Today we did that, and I think our amazing fans is a big part of that today, so we're happy about that. It's very important, and for us it's like playing home when we're on the way on the road here, so they're doing a fantastic job, and we are very happy to have them, and they create an unbelievable atmosphere here.